Anilla ei oo housuja. Me otettiin ne pois. Missä on rahapussis on? En mä tiedä. Ei ihan oikeesti. No niin, mä otan kato. Missä sun housut on, saatana? Älä nyt vittu, mene vaan kengät jalkaan sun saatana, sillä sillä. Älä tää nyt potkii vittu. En mä siis. Joo. Hani, ihan oikeesti. Sun kännykkä ja rahapussi on tässä. Vedän vaan kengät jalkaan. Ei. Mä lähden liikenteen. Hei! Ihan oikeesti. Hei, Hani! Ihan oikeesti. Hani! Vedä kengät jalkaan ihan oikeesti. En lähde. Vedä kengät jalkaan nyt. Hei, missä sun housut on? Ihan oikeesti. Mä Vedä lähden. kengät jalkaan nyt. Haista nyt vittu. En mä tiedä, mutta pistä nyt kengät jalkaan. Housut on siellä. Maren päässä. Ollaanko me lapsellisia? Ootte voitte kantaa ne housut. Ollaanko me tosi lapsellisia? Onko se Paula justiin? Saat. Onko se Paula Koivujärvi? Mä haluan vittu housut Ihan jalkaan. oikeesti. Ollaanko me lapsellisia? Oi vittu, me ollaan ihan vitun lapsellisia. Nyt olisi tommonen. Ihan oikeesti. Mä haluan. Missä mun vittu housut on? Ihan oikeesti. Tässä on kännykkä, rahapussi. Tori, jätä Mä pätkä. katon näitten perään. Missä mun housut vittu? En minä tiedä. Pistä kengät jalkaan! Ei riitä. Pistä kengät jalkaan! Ei riitä. Antaako mulle nyt vittu housut? Missä mun housut? Tässä! Kato, nainen toi housut sulle. Hei, nainen oikeesti. Ei, ihan Antaa masata ne. Ota laitetaan. Hei, ihan oikein. Se on meidän vittu kaveri, saatana. Joo, se on meidänkin. Meni. Anna ne housut. Ah, voi vittu! Kai mäkin olis näistä pukee, mitä vittu se pitää saa. No joo. Kai sen osaan itekin ostaa joku vammanen, kello paskat housut. Kai se osaa itekin housut. Mari, anna. Mä saan kuva. Älä vittu rapina, hei oikeesti, toi ei oo mitään hirveä hauskaa tommonen. Kuva Se on nimenomaan hauskaa. Housuus on.